Tiedetään se nurmisadon määrä, niin esimerkiksi jos tiedetään ihan jopa lohkokohtaisesti sitä satotasoa, niin pystytään sitten ohjaamaan tuotantopanoksia, kuten lannoituksia, oikeille lohkoille ja oikeisiin paikkoihin jopa siellä lohkojen sisällä. Eli varsinkin aiemmin, kun teknologia ei ollut vielä kehittynyt, niin nurmen satotasoa arvioitiin lähinnä kehikkomittausten ja nurmen korkeusmääritysten avulla. Eli tällä mittatikulla arvioidaan satoa niin, että laitetaan tämä mittatikku sopivaan kohtaan lohkoa ja nostetaan nurmen, tai katsotaan tästä nurmen ojennetusta korkeudesta lohkon satotaso. Eli mihin tämä nurmi, mihin kohtaan tämä nousee, niin se sitten näyttää tästä sen massan määrän. Arvioi sen, paljonko sitä kuiva-ainetta on hehtaarilla. Ja kehikkomittaus tapahtuu niin, että laitetaan tämä kehikko mahdollisimman hyvään ja edustavaan kohtaan ja asetetaan se tasaisesti tähän massaan ja leikataan se kehikon alue ja näitä sitten otetaan niin kuin neljän sarja ja se sitten kuvaa niin kuin neliön alalta sitä massan määrää ja sillä sitten tietysti pystyy kertomaan sen, että paljonko se massa on hehtaarilla. Ja edelleenkin näitä menetelmiä käytetään, mutta luonnollisestikin nämä menetelmät ei ole kovin tarkkoja ja vaatii paljon aikaa. Ja jos lohkon sisällä on paljon eroa tässä kasvustossa, niin ei tällaisilla menetelmillä toki siihen päästä kiinni. Ja sitä enemmän, mitä siellä kasvustossa on sitä vaihtelua, niin sitä enemmän sitten tarvitaan myöskin niitä mittauspisteitä. Rehumäärää voi arvioida myös mittaamalla valmista, tiivistettyä rehua siilosta, josta määritetään siis mittausten jälkeen rehukuutiot. Eli siilosta täytyy mitata siilon keskileveys ja keskipituus, ja sitten jos on päätykolmioita, niin ne kannattaa tietysti mitata erikseen. Ja tämän lisäksi tietysti mitataan rehumassan keskimääräinen korkeus, eli silloin kun se tiivistäminen on lopetettu, niin sen jälkeen sitten katsotaan, että paljonko sitä rehua keskimäärin on korkeudeltaan. Ja näiden kuutiopainojen arviointihan on olemassa valmiita kaavoja, löytyy muun muassa Euromaidon nettisivuilta yhdet kaavat siihen, mutta tietysti rehun kuiva-aine pitää olla tiedossa ja tämän takia muun muassa sitä kannattaakin määrittää läpi sen koko korjuuajan, eli ottaa vaikka tunnin välein sitä rehua johonkin pussiin ja määrittää siitä sitten se kuiva-aine ainakin. Ja tässä menetelmässä haasteena on kuitenkin se, että se kuutiopaino ja kuiva-ainepitoisuus hieman vaihtelee siellä siilossa läpi sen korjuuajan, mutta se kuitenkin antaa kuitenkin ihan sellaisen hyvän suuntaan antavan arvion siitä rehumassasta. Ja kuutiopainoa toki voi mitata myös rehuleikkurilla sitten myöhemmin, eli sieltä irrotetaan rehuleikkurilla rehupala, ja niitä paloja pitää kuitenkin olla edustava määrä, jotta se koko siilon mittaus tulisi tehtyä mahdollisimman edustavasti, eli koko sen siilon rintamuksen leveydeltä ja korkeudelta. Eli voidaan myös mitata satoja ajoneuvovaakojen tai kiinteiden punnitusasemien avulla, ja samalla täytetään sitten kuormakirjanpitoa, eli tiedetään sitten miltäkin lohkolta mikäkin kuorma on tullut. Se tapa on hieman hidas, mutta se on sinänsä vallan yksinkertainen ja antaa ihan luotettavia tuloksia. Ja jos nyt jokaista kuormaa ei välttämättä halua punnita, niin sit riittää, että ottaa sellaisen otoksen tietyiltä lohkoilta, että muutamia kuormia aina lohkoittain. Ja tietysti näytteitä pitää kerätä mielellään ihan läpi sen koko rehunkorjuuajan, että sitten saadaan se kuiva-ainepitoisuus tietoon. Se märempi rehu on kuitenkin sen verran painavampaa ja tiiviimpää. Ja toki myös silpun pituus vaikuttaa sitten siihen rehun painoon. Ja Euromaita-hankkeessa on mitattu näillä ajoneuvovaoilla satoja jo viime kesänä, eli silloin tehtiin 7 tilalla näitä satomittauksia ja nyt sitten jatketaan 6 tilalla. Ja ollaan siis rehun korjuun yhteydessä mittaamassa kuormapainoja.
eli tiloille, jotka tekevät rehunsa paaleihin, niin tavallaan satomittaus on aika paljon yksinkertaisempaa, eli riittää, kun lohkokohtaisesti vaan lukee tai laskee ne paalien määrät. Mutta tietysti pitää tietää sitten keskimääräinen paalipaino ja myöskin se, että jos se kuiva-aine vaihtelee siellä paalien välillä, niin se tietysti täytyy määrittää sitten myöskin näistä paaleista. Mutta kuitenkin käytännössä se on yksinkertaisempaa, mitä sitten tiloilla, jotka tekee rehua esimerkiksi siiloihin ja aumoihin. Eli kasvanut peltoala lisää tarvetta uusille mittaustavoille ja myös täsmäviljelyyn siirryttäessä tarvitaan toki tarkkaa tietoa jopa ihan siis lohkojen välistä eroista, mutta myös siellä lohkojen sisäistä eroista. Ja teknologia on onneksi kehittynyt jo sen verran, että korjuukoneistakin alkaa löytyä ihan itsessään jo mittauslaitteita enenevissä määrin. Ja tilat pystyy sitten saamaan sitä reaaliaikaista satotietoa siinä rehunkorjun yhteydessä. Esimerkiksi Noukin vaunuissa on käytössä vaakoja ja ajosilppureiden mittalaitteet voi mitata sitä rehumassaa siitä reaaliaikaisesti. Satokartan sovelluksella kerätään painotieto, eli paljonko tonneja lähtee hehtaarilta, ja sitten kosteustieto myös. Ja sitten paikkatietoon merkitään GPS-avulla se sekunnin välein se tapahtuva sadon mittaus, eli kosteus, ja tuo tonnimäärä tulee siihen kartalle näkyviin eri väreillä. Ja sitten niitä värejä pystytään määrittämään niin kuin sen tonnejen tai kosteuksien mukaan, että saadaan siitä niin kuin kartasta sitten niin kuin todenmukainen niin kuin siihen peltokuvioille tavallaan. Eli sillä sovelluksella pystytään luomaan muun muassa lannoituskartta kaiken merkkisille lannoituskoneille. Ja Yara N-sensor on myöskin semmoinen yksi aika uusi mittalaite, joka pystyy mittaamaan kasvuston biomassaa ja lehtivihreitä ja siten päättelee sitten tarvittavaa typpilannoitusta myöskin. Myös tämmöinen kuin Trimble Green Shaker on sellainen laitteisto, joka pystyy mittaamaan tai antamaan satokarttatietoja. Eli nykyään on mahdollista myöskin sitten jo satomittauksissa siirtyä taivaan suuntaan, eli voidaan käyttää tämmöisiä satelliittipohjaisia NDVI-kuvia, jotka perustuu sitten myöskin niin kuin kasvuston lehtivihreän mittauksiin. Ja niistä kartoista pystyy sitten näkemään, että kuinka tasasta se kasvusto on siellä lohkon sisällä ja myöskin jälleen näitä lohkojen välisiä eroja. Ja myöskin pienkoptereita ja lennokkeja, eli droneja, on nyt paljon kehitetty siihen suuntaan, että niitä pystytään myöskin hyödyntämään siinä nurmisadon massan määrityksessä ja myöskin laadun määrityksessä. Ja niitä mittauksia voidaan tehdä erilaisilla kameroilla. Ja esimerkiksi tällä hetkellä Drone Knowledge-hanke kehittää näitä maatilamittatasolle nurmisadon määrän ja laadun kaukokartoitusmahdollisuuksia. Ne on varmasti tulossa jo lähiaikoina markkinoille ja nyt on jo tommosia kaupallisia multispektrisensoreita, että meillä on nyt tuossa kopterissa tommonen hyperspektrisensori, että niitäkin todennäköisesti lähivuosina saadaan hintoja halvemmiksi ja maanviljelijöille käyttöön. Sitten RGB-kamerat eli perinteinen digitaalikamera, missä sitä saadaan jo hyviä 3D-malleja luotua halvoilla laitteilla, että niistä saadaan jo niinku tarkasti määritettyä 3D-piirteet, eli käytännössä niinku sadon korkeusta esimerkiksi voidaan määrittää, ja se korreloi hyvin biomassojen kanssa. Että. Ja ehkä jo tosiaan 5 vuoden päästä sitten voidaan toivoa, että meillä on sellainen tilanne, että näillä kaukokartoitusmahdollisuuksilla pystytään sitten tilatasolla mahdollisimman paljon arvioimaan esimerkiksi ennen rehunkorjuuta sitten sitä nurmisadon määrää ja minkälaista tavaraa ja minkälaatuista tavaraa sieltä on tulossa korjuussa.